Tältä näyttää työ puhtaiden mustikkaämpärien taustalla. Mä poimin mustikoita harava iso ämpäri yhdistelmällä, jossa harava on tehty sählymailan varresta ja poimurin harava osasta, ja ämpärinä toimii mahdollisimman iso pyykkikori. Tämä tapa on moninkertaisesti nopeampi tapa poimia kuin perinteinen poimuri. Ja on askarellut tuosta haravasta mahdollisimman kevyen, koska se rasittaa aika paljon olkapäätä pitemmän päälle. Tässä paikassa oli aika hyvin mustikkaa, mutta kameralla kuvattaessa se ei ihan niin hyvin näy. Suunnilleen vajaassa tunnissa sai yhden sankon poimittua. Näillä helteillä on hyvä puhistaa mustikka sisätiloissa, ja mä puhistan ne imurilla ja säilön jääkaapissa. Silloin kun toisille poimitaan, niin pitää huolehtia käsien puhtaudesta. Mä käytän käsidesiä, pesen käsiä ja pidän kynnet lyhyenä, niin saa asiakkaat puhasta mustikkaa. Välineet pestään joka päivä työn loputtua. Mä säilytän mustikoita hyvin vajaissa sankoissa. Semmoiset marjalaatikot olisi vähän parempi vaihtoehto, mutta itsellä nyt ei ollut mahdollisuutta saada niitä. Ja tästä lähtee sitten asiakkaalle puhasta mustikkaa. Tällä hetkellä myyn 10 litraa sankoa vielä 15 eurolla toimituksineen. Kiitos kun katsoit.